Timo ja Joilia vastassa nyt täällä rautatieasemalla. Lämmintä on taas yli 20 astetta. Päivän 21. Timo menee tossa, lähtee teatteriin. Katso. Ei kun en mä ota mitään, mä videoin sua koko ajan, sä voit harakoida sinne sillä nyt. Noin. Timo käymissä. Niin. Katso vaan meidän kasvua. Ai jaa, mä luulen, että sä kattelit sun kengähikiä. Niin, nyt kävelen nyt niillä sellainen nätisti. Noin menee. Tommo. Sä kävelet niin kauheita vauhtia, että kerkeä kuvaamaankaan. Onko nää tommoset hameet päällä? Joukkueita. Ne on tollaisia joukkueita. Krääsiä on vissiin. Toi paljon. Mä otan nykyään vaan näitä videoita täällä itellä oikein niinku noita mitä se on siis valokuvia kannata ottaa, nämä on kuitenkin sellaisia, että, mutta sellaiset huonolaatuiset videotkin on oikeastaan aika hauskoja. Älä mene karkuun. Tässä Timo ihailee tässä tätä Ateneumin profiilia, ei kun julkisivua. No. Anna, tätä voidaan käyttää sitten taas niitä. Nyt tää sai hyvän profiilikuvan. Filmaa tehdään nyt kaiken aikaa. Vähän huonosti se voi siinä kylläkin. Näyttää se. Niin, toi on hiekkoa ja toi on rautittua. On, että levit ihan esiin rautittua. Mutta musta näin molemmat hiekkoa. Älä mua nyt kuvaa hyvä itsuun. Minä siinä sen. Tässä Timo poseeraa auton sävyihin sopivassa asusteissa. Ja junassa on kuuma. Ei junassa ole kuuma. Et sä laittanut kastereppua tohon. Laita nyt se siihen. Niin. Nyt se ei paina mitään. Mä kuvaan Tikkurilan rautatieasemaa tämmönen on Tikkurilassa. Niin. Siinä nyt Pendolino pääsi liikkeelle.